Huomenta YouTube. Nyt katsotaan nyt sitä, että miten tehdään Gmail-accountti, siis tili. Ja mä oon vaan datanomi, ja tässä mun vieressä tämmönen insinööri. Se näyttää sen, että miten sitä oikeasti käytetään sitä sähköpostia. Ja mä näytän vaan se, että miten se tehdään. Ja nyt avataan joku selain. Eli käytännössä IE, Google Chrome tai Firefox. Ja otetaan nyt Firefox, koska se on mun lemppari. Ja tänne näin ylös. URLiin kirjoitetaan www.google.com. Ja painetaan Enter. Ja oikeassa yläkulmassa näkyy kirjaudu sisään -nappi. Paina siitä. Tähän laittaisit, jos sinulla olisi Gmail-tili, kuten huomaat, minulla on jo sellainen, laittaisit sen salasanan ja painaisit kirjoitus sisään, niin pääsit heti sisään. Mutta nyt kun tehdään uusi, niin paina luottili. Seuraavaksi laitat kaikki tietosi tähän. Kaikki. Mutta tosiaan, mä en nyt luota Googleen, mä teen nyt Jedi, mestari. Jedimestari @gmail.com. Ja tää on nyt sit se sun sähköpostis tässä. Tossa on eturivi sähköposti. Aha, se oli varattu. Noin, sit pistetään joku. Pistetään nyt 95. Se on semmonen aika hyvä, vahva. Nyt tehdään salasana, se pitää olla sit tosi vahva. Vai mitä? Joo. Ai. Salasanan vahvuus on tällä hetkellä. Tästä sä näet. Punaista lyö. Ei hyvä. Ja tosiaan mä valitsen nyt tällaisen helposti muistettava, mutta silti vahva salasana. Eli mä yleensä pistän risuaita. Pepsi. Risuaita pullo. 2. Nyt mä kirjoitin väärin. Pitää kirjoittaa kaikki uudestaan. Risuaita. Pepsi. Risuaita pullo. 1, 2, 3. Vahvista salasana. Risuaita. Pepsi. Risuaita pullo. 1, 2, 3. No niin, tää on nyt kaikki kirjoitettu sit caps lockilla, eli iso kirjaimilla. Caps lock oli päällä, ei pitänyt olla. Sitten syntymäaika. Ensimmäinen tammikuuta 1991. Ei. 1923. Nainen, mies, muu. Matkapuhelit ei pakko pistää vissiin, mut mä nyt pistä. Se on hyvä. Kato, jos joku koittaa hakkeroitua se tilille, niin sinne saa ilmoitettua siitä sulle joka paikassa. Eli +35812345689. Aha, muoto tuntematon. 50. Nyt kelpas. En mä pistetä. Nykyistä sähköpostiosoite ei ole, joten ei mitään. Todistaa, että tulee robotti. Hoita tämä vahvistus. Puhelinvahvistus voidaan vaatia. No joo, jos sä oot näkövammainen tai jotain, niin sit sä varmaan käytät mutta tästä nyt 283. Kirjoita tämä, mikä tässä kuvassa on. 283 248 6524. Sijainti on Suomi. No niin se sais vaihdettua. Singapore. Mitä he? Se on Singapore. Hyväksyn Googlen käyttöehdot.
ensin kannattaa kyllä lukea. Te voitte pausettaa tämän vaikka tähän, niin voitte lukea käyttöehdot. Ja tähän. Ja tähän. Ja tähän. Ja tähän. Ja tietosuojakäytännön. Tää kanssa lukea. Kannattaa painaa rullaa tuossa välissä, että tulee uusi välilehti. Eli etunappia. Hiiressä siis. Selvä. Kun olette sen lukenut, painatte seuraava vaihe. Tarkistatte vielä, että kaikki tiedot ovat täällä. No, matkapuhelinta ei tosin nyt ole, mutta ei sitä taida tarvita. Eikä nykyistä sähköpostiosoitetta, koska me tehdään sähköpostiosoite nytten. Seuraava vaihe. Jedi-mestari. Joo, tästä sitä voit Google Plussaa tässä nyt käytännössä tehdään, eli siis semmoista Googlen versio Facebookista. Ja tähän voit sitten laittaa vaikka valokuva. Laitetaan nyt, lisätään täältä. Valitse kuvia tietokoneelta, painakaa siitä. Sitten etsitte kuvanne, missä ne ovatkaan. Olisiko kuvat tiedostossa mitään? Onhan täällä. Vaikka kuinka paljon. Tää ei. Siinä on. Tosi sopiva kuva, katsos. No niin. Ja tästä voitte, miten sitä haluattekin, muotoilla tämän, kääntää sitä, suurentaa. Ja tämä valkoinen alue täällä on se, mikä ei tule siihen kuvaan. Tämä on se, mikä tämä 4 sisusta tässä. Sitten kun olette asettanut, mihin haluatte, kuinka isoksi haluatte, paina aseta profiilikuvaksi. Ja odotat, no niin, sehän näyttää hyvältä. Ja kun olet tyytyväinen, hyvän kuvasi seuraava vaihe. Siitä. Oho, painakaa joo. Ja tervetuloa Jedi. Tässä näkee sun sähköposti. Uusi sähköposti on jedimestari95@gmail.com. Niin kuin laitettiinkin. Tilin voit käyttää. Tosiaan Googlessa se mielenkiintoinen juttu, että nyt sä teit Google-tilin, eli siihen sisältyy Gmail, YouTube, Play. Aloita. Ja se oli käytännössä siinä. Sitten täältä näin yläkylmästä näistä 9.4 voit painaa. Siellä on sovelluksia. Google Plussa, Google Haku, YouTube, Mapsi, Play, Android-kaappa käytännössä, Gmaili, Drive, kääntäjä, blokkeri, valokuvat. Siellä on meidän kuva. Ja siirrytään tästä Gmailiin painamalla Gmail. Ja nyt tulee sen verran niistä asiaa, että mun pitää kyllä antaa tuolla toisella. Joo, tässä nyt näytetään, miten voi lähettää sähköpostia Gmailille. Ensinnäkin klikkaa tuohon kirjoita ja sit laita tuohon vastaanottaa ja mä laitan General Grand Rose at gmail.com. Tässä on
niinku Antin Gmaileen. Ja sä laitat tohon aiheen, vaikka moi. Ja sit tohon kirjoitat viestin. Esimerkiksi moi Antti, mitä kuuluu. Ja sit tähän klikkaat lähetä. Ja sit se viesti on lähetetty. Ja tästä voi nähdä sen viestin, mitä oot lähettänyt.